Meneekö Popi ulos? Sinne menee. Hyvä. Siellä mennään. Tää kissahäkki on kiva, niin pääsevät ulos talvellakin. On vähän vaihtelua kissoille. Mauri meni ensin tuonne ja tuossa näkyy vähän sen. Siellä ne viihtyy. Että on kyllä tyytyväinen, että tää tuli tehtyä niin kissoille. Ja muutenkin niin kissoja pitää huomioida, niin ne tuntee olonsa rakastetuksi ja sillä lailla. No, nykypäivänä on niin paljon näitä hylättyjä kissoja, niin se on kyllä tosi kurjaa, että pidetään kesäkissoja ja sitten hylätään ne, että sellaista en kyllä ymmärrä ollenkaan. Että kissatkin on tärkeitä luontokappaleita. Ei ne selviä niin Suomen luonnossa talvella mitenkään. Siellä Popi on. Hienosti. Mamman kulta. Ja Mauri on mamman kulta myös. Tavataan seuraavassa videossa. Moi moi!